This couple representing Canada, they've been skating together for 20 years, and they returned to the competition after sitting out two seasons. А как бы на то, что они там до олимпийские медали и прочее. Ukrainalle pasilaan Aleksandra Nazarova maksimilitiin. Tämä on jo meidän kolmas kerransa maailmanmestaruuskilpailussa ja parhaiten asustelee New Yorkissa. This couple representing Ukraine. They live in New York, the United States of America, and they are for the third time in World Championship. Ja sitten nähdään Israelista pari Isabella Tobias ja Katchenko. Ja tämä varsin seurustaa Israelilla, mutta he asuvat ja harjoittelevat Yhdysvallassa Detroitissa. Ja tammikuussa Ostravan kilpailussa olivat kuten hyvin näitä ensimmäistä avaamassa mitalia edessä ja heidän kisoissa. This couple representing Israel. They're training and living in Detroit, USA. She's original American and she's trained ballet dancer and danced for 7 years in the School of American Ballet. Давай, давай, давай. Сейчас, пожалуйста.